Moi! Mulla olisi nyt tosi hyviä vaihtopetsejä. Tai ainakin suurin osa on. Ja joo, eli sun täytyy olla luotettava ja sulla täytyy olla vanhempien lupa. Mulla ainakin on ja kaikki sitten maksetaan omat postikulut ja niin. Eli minä en ole vaihtopetsi ja mä kerron sitten kaikkien petsien kohdalla mitä mä toivon niistä. Ja mä en ole vaihtopetsi, mutta nyt ne tulee. Ensimmäisenä on tällainen peura. Tämä on todella hyvä kuntoinen. Sillä on reikä. Ja tuolla on joku pieni lika ja älpäs tuolla. Todella hyvä kuntoinen. Tämä oli siis ensimmäinen. Toinen on tällainen kissa. Sillä on tällaisia kivoja kuvioita. Ja mä en tiedä mistä toi on tullut. Tuossa on varmaan lukenut ennen jotain, mutta sillä on varmaan jotain tapahtunut. Mä en oikein tiedä. Tää on ostettu just hiihtomalla. Tää petsi. Kaupasta. Reikä. Ja tästä mä siis tosta peurasta toivon ihan peuroja ja kaikkea populaarisaisissa olevia. Tästä mä toivon tämän muotoisia kissoja. Niin. Muuten todella hyvä kuntoinen. Kolonen on tällainen leppäkerttu kautta joku ötökkä. Mä en oikein tiedä nyt mikä tämä on. Mutta tuolla lukee LPC, tuossa on jotain möhnää, mutta se ainakin uskossa lähtee. Sen nää vielä, reikä. LPS tuolla. Ja täällä on vähän glitteriä tuolla, mutta ei niin häiritsevää. Ja sitten tuolla on joku ihme punainen piste nenässä. Tai se on vähän tummempi. Eli tästä mä toivon ihan hyviä petsejä. Viitonen on tällainen Pomeranian, tietääkseni. Ja sillä on nenä vähän kulunut, mutta senhän voi tietenkin tussilla sitten paikata. Ja tää on muuten tosi hyvä kuntoinen sit kun toi nenä. Niin tossa on jotain moskaa, jotain. Mutta se luultavasti lähtee. Ja sillä on reikä. Mä nyt vähän heittelen näitä vai. LP, toi L on vähän jutuipeena, kun on vähän nyt mennyt jotenkin oudoksi. Mutta ei se ole kovinkaan häiritsevää. Eli tästä mä toivon siis tämän muotoisia seisovia kissoja ja cockerspanieleita, niin kuin toivon enimmäkseen Tanskan dokkeja. Eli toivon niitä. Sitten on tällainen husky. Tää on todella hyvä kuntoinen, mutta sillä on pieni kuluma. Mun täytyy nyt tehdä aika nopeasti, kun akku loppumassa. Sillä on reikä. Ja sillä on vaan jotain tuollaista. Tulee talon mukana. Tästä mä toivon myös huskeja, tanskiksia ja cockerspanieleita. Tästä. Tää oli viitonen. Kutonen. Mä en nyt oo ihan varma mistä järjestyksessä mennään. Tää on kutonen varmaan. Sillä on sininen magneetti. Ja tää on tällainen seisova kissa. Tätä ei voi varata. Niin, ja sillä on niin sininen magneetti. Ja jos se nyt hirveästi haittaa, mä oon ton nenän tussilla, jalat ja vähän hännänpäätä tussilla. Mutta hän se näyttää nyt aika hyväkuntoisella, mutta kun en korvia. Eli siis tää näyttää nyt melkein uudelta. Eli tästä mä toivon hyviä cockerspanieleita ja tanskiksi ja tämän muotoisia kissoja. Tää siis kutonen. Seiskan tähän seisova kissa toinen ja tästä mä toivon enimmäkseen populaarikissaa, jos joku nyt suostuisi vaihtamaan. Eikä tätäkään voi varata. Reikä, vähän likaa. LPS, tää on aivan täydellisessä kunnossa. Niin, paitsi noi liat. Eli tää on muuten aivan täydellisessä kunnossa. Tästä mä toivon enimmäkseen populaarikissa ja siinä saa olla sellaisia pikkukulmia, koska tää on todella täydellisessä kunnossa. Eli ei mitään sitten hätäilyä. Tää kissa. Eli tästä mä toivon siis ja reisuvakissoja, kokkereita, kollieita ja tanskiksia. Nyt tulee siis kaikista paras petsi. Jätin sen viimeiseksi. Ja joo, eli siis sä lähetät eka, katon parhaimman vaihtoehdon, eli ei voi varata. Eli tämä Popular Collie. Siis
sillä on hieman kulmaa tuossa. Ja joku, mä en ole kyllä enää huomannut tätä. Ja sitten vähän kulmaa täällä ja nämä on ihan pieniä vaan. Tuollainen, mutta se luultavasti lähtee. Eli, ja sitten vähän likoitella, mutta ei ole ollenkaan häiritseviä. Eli niin kuin tästä mä niin. Ja niin olisin iloinen, jos joku vaihtaisi tämän Popular Mäykkään. Tai Popular Kissaa, mutta kyllä mä enimmäkseen haluan tästä Popular Mäykän. Joo, sorry. Eli tästä mä toivon enimmäkseen Popular Mäykkää. Olisin todella kiitollinen. Eli jos joku suostuisi vaihtaa, niin tämän Popular Kollien Popular Mäyräkoiraan. Tämä on niin, tällä on jännä. No joo, ei tässä silleen hyvin pysy pystyssä, jos sitä teki tolleen. Kun tän tassu on yhdellä, kun muut kollit pysyy. Tää on mun ainoa kollie. Tai no oli mulle ekana sellainen ihan täysin harmaa. Mut sitten se oli mun eka kollie ja mä vaihdoin sen. Ja sitten joululahjaksi mä sain tän kollien. Eli ei siitä niin hirveä aikaa. Eli ei edes puoli vuotta. Hihihi. Ei edes puoli vuotta ehkä, en mä tiedä. Ei oo edes sitäkään. Eli tää on vähän tollasia likoja tullut. Mutta siis. Ja jos ei oo Popular Kissaa tai Popular Mäykkää tai niitä, niin saa olla mäyräkoiria, kollieita, cockerspanieleita, tanskiksia ja mäyräkoiria ja seisuvakissoja tästä. Mut ei niitä keijupetsejä, koska mä en tiedä, kun niitä löytyy ihan tuosta meidän lähikaupasta. Niitä keijupetsejä. Ja joo. Siis jo yllätyspussista tulee niinku näitä, mutta sellaisia värillisiä löytyy. Tästä mä en sitten niinku toivon niitä. Mutta mitä mä sanoin äsken niitä. Katsokaa koko video loppuun. Kirjoitan sitten desen, että katsokaa video loppuun. Näin. Eli tällainen. Jos multa jäi jotain, niin mä kirjoitan sitten deseen sen. Ja toivottavasti joku kiinnostaisi näistä jostain. Mä kirjoitan deseen sitten, jos mulla meni joku numero väärin. Jos mä sanon vaikka 6-5 tai 5-6, niin mä sitten laitan deseen, että se meni väärin. Älkää ihmetelkö. Katson sen video sitten. Tietenkin. Ja niin. Eli no joo. Toivon hyviä tarjouksia näistä. Ja toivottavasti sitten menevät kauppaan. Tulevat kaupat. Joo. Ja nähdään taas jonakin päivänä. En tiedä. Sitten kun mä saan niitä uusia petsejä, mä teen kyllä heti sarjaa. Eli moikka!